Tällä videolla kerron opinnäytetyön aineistojen dokumentoinnista ja kuvailusta. Kuvailutieto, jota kutsutaan myös metadataksi, on rakkauskirjat tulevaisuudelle. Aineiston dokumentoinnilla ja kuvailulla tarkoitetaan usein samaa asiaa, eli kerrotaan, miten opinnäytetyön tutkimusaineisto on tuotettu, mitä se sisältää ja miten sitä on käsitelty. Metadata tai kuvailutieto on dataa datasta, eli useimmiten standardoidussa muodossa olevaa tietoa aineistosta. Käsitteet siis liittyvät yhteen ja toisinaan niitä käytetään myös synonyymeinä. Opinnäytetyön kannalta käsitteiden merkityseroja tärkeämpää on se, mitä kuvailulla ja metadatalla tavoitellaan. Miksi aineistoa kuvaillaan? Ilman riittävän tarkkaa tietoa kontekstista, tutkimusaineistot ovat usein hyödyttömiä. Ajatellaan vaikkapa Excel-taulukkoon tallennettuja mittaustuloksia, jos ei ole olemassa mitään tietoa siitä, mitä on mitattu, millä välineillä ja millä asteikolla, aineisto on pelkkiä numeroita taulukossa ja sitä on mahdotonta ymmärtää ja tulkita. Kuvailu tuo tämän kontekstitiedon esiin. Tarvitset riittävää aineiston kuvailua, jotta ymmärrät itse omaa aineistoasi. Ihmisen muisti on lyhyt, kun aikaa kuluu aineiston keruun ja käsittelyn yksityiskohdat unohtuvat. Aineiston tulee olla tulkittavissa oikein sekä opinnäytetyön tekijälle että myös muille, jotta sitä on mahdollista käyttää luotettavasti. Väärin tulkinnan mahdollisuudet tekevät aineistosta epäluotettavaa, sillä se vaikuttaa sitä saatuihin tuloksiin. Myös opinnäytetyön ohjaajan pitäisi pystyä ymmärtämään opinnäytetyön aineistoa. Kuvailulla on merkitystä myös tulosten todentamisessa ja tutkimuksen toistamisessa. Sen avulla todennat, että opinnäytetyön tulokset ovat luotettavat ja ne olisi mahdollista tarvittaessa myös toistaa. Kuvailutietoa tarvitaan myös aineiston avaamiseen, jotta datasetteja voi löytää verkosta. Lisätietoa opinnäytetyön aineiston avaamisesta saat videosarjamme toisesta osasta. Mitä tietoja sitten opinnäytetyössä kannattaisi kuvailla? Projektitason kuvailulla tarkoitetaan opinnäytteessä toteutetun tutkimuksen perustietoja, Esimerkiksi mihin tarkoitukseen aineisto on kerätty, millä menetelmällä se on kerätty, miten aineiston on toteutettu, eli kuka, mistä, milloin ja millä välineellä, sekä aineiston pääsy- ja käyttöehdot. Tiedostotason kuvailulla tarkoitetaan tiedostojen kuvailua, eli niiden ominaisuuksien merkitsemistä ylös. Tällaisia ominaisuuksia ovat esimerkiksi tiedoston muoto, koko ja nimi, tiedostojen suhde toisiin tiedostoihin. Esimerkiksi eri versiot sekä tieto siitä, miten tiedostot on järjestetty eri kansioihin ja miten kansiot puolestaan on järjestetty ja nimetty. Tiedostojen kuvailu on osa tiedostojen hallintaa, jonka tarkoituksena on helpottaa oikean tiedon löytymistä ja tiedostojen eheyttä. Lisätietoja tiedostojen hallinnasta saat videosarjamme osasta Tietoturva ja tallentaminen. Muuttujatason kuvailulla tarkoitetaan tutkimusaineiston muuttujien kuvailua. Muuttujalistan ja mittaasteikon lisäksi on hyvä kirjata ylös myös käytetyt merkinnät, lyhenteet ja koodaukset. Aineiston luotettavuuden ja eheyden varmistamiseksi on myös tärkeää kirjata ylös, miten aineisto on käsitelty ja muokattu. Lisäksi voidaan tallentaa myös kontekstitietoja, eli tietoa tiedonkerun hetkellä vallinneista ulkoisista olosuhteista jotka voivat vaikuttaa aineistoon. Tällaisia ovat esimerkiksi yhteiskunnalliset tapahtumat, luonnonkatastrofit tai onnettomuudet. Myös paradataa voidaan tallentaa, eli empiiristä tietoa aineistonkeruun prosessista, esimerkiksi haastattelun eri osien kesto, vastausviive kysymyksiin tai haastattelijan visuaaliset havainnot haastattelutilanteessa. Miten ja minne kuvailu tallennetaan? Kuvailutiedot voidaan kirjoittaa erilliseen tekstitiedostoon, joka nimetään Readme-nimellä. Oman Readme-tiedoston voi luoda vaikka jokaiseen kansioon, jos se sopii kansiorakenteeseesi. Silloin se toimii samalla sisältöluettelona sille, mitä kansio sisältää. Kuvailutietoja voidaan kirjoittaa myös varsinaisen datatiedoston sisälle. Esimerkiksi Excel-taulukon yhdelle välilehdelle taulukon muuttujien selitykset tai haastatteluaineiston alkuun haastateltavan taustatiedot ja haastattelun päivämäärä. Kuvailutieto voidaan tallentaa myös Excel-taulukon muotoon tai tietokantaan. Opinnäytetyön teossa voidaan myös käyttää jotakin sellaista ohjelmaa, joka tuottaa automaattisesti kuvailutietoa tai jonne sitä voidaan tallentaa. Yksi esimerkki tällaista ohjelmasta ovat digitaaliset tutkimuspäiväkirjat. Tutkimuspäiväkirjaa voi toki täyttää myös paperille tai tavalliseen tekstitiedostoon. Joillakin aloilla on omia metadata-standardeja, jotka yhtenäistävät kuvailua. Jos tiedossasi on tällainen sopiva standardi, voit hyvin käyttää sitä. Kuvailutiedon tuottamiseen löytyy monenlaisia esimerkkejä, joita voi myös käyttää. Metropolialla on oma metadata-malli, jota voit myös halutessasi käyttää kuvailun apuna.